Supertuottavuus tarkoittaa sitä, että tuottavuuserot on tosi suuret niiden ihmisten välillä, ketkä osaa hyödyntää tätä uutta teknologiaa ja niiden, ketkä ei osaa. Voi olla vaikka tuhatkertaisia eroja. Ja organisaatiossa tämä aiheuttaa sen, että täytyy tunnistaa ensinnäkin näitä supertuottavia ihmisiä, täytyy ymmärtää, miksi he on supertuottavia ja sitten yrittää jotenkin levittää niitä toimintatapoja ja asioita, mitä nämä ihmiset tekevät, jotta saataisiin muidenkin tuottavuutta kehitettyä ja nostettua samalla tavalla organisaatiot, jotka pystyvät luomaan supertuottavuuden kulttuurin, niin ne saa tästä kaikkein eniten irti. Ja se on varmasti aika vaikea pitkäjänteinen prosessi, että päästään sinne ihan huipputasolle, mutta meillä alkaa olla esimerkkejä jo organisaatioista, mitkä on niin tehneet. Ja se vaatii, vaatii, sen, että siellä ei saa olla hirveästi organisaatioissa minkäännäköisiä rajoitteita tai ikään kuin tällaista dynaamisen kyvyn kahlitsemista. Et sen organisaation täytyy olla hyvin vapaa tekemään niin kuin se katsoo, että on, on heidän mielestään paras tehdä. Ja se supertuottavuus kumpuu siitä autonomiasta, kumpuu vapaudesta ja kumpuu siitä, että nämä etulinjan asiantuntijat saa itse valita, miten ne tekee työnsä. Oikein kompetentti yritys supertuottavuudessa osaa tunnistaa, kehittää ja kasvattaa supertuottavuutta. Ja riippuen siitä, minkälaista se yrityksen toiminta on, ne metodit voi olla vähän erilaisia, mutta tämä tapa, millä voidaan havaita, ja tunnistaa supertuottavuutta, niin sen tulee, olema, tulee olla hirveän holistinen ja tällainen kokonaisvaltainen. Sitä on vaikea tunnistaa minkään yhden pienen pikkuasian kautta. Ja usein tänä päivänä perinteisissä organisaatioissa ei johdo, johdolla esimerkiksi välttämättä ole niin kirkasta näkemystä sinne toiminnan etulinjaan, että se onnistuisi ihan niillä konservatiivisilla menetelmillä, mitä nyt on käytössä, vaan siinä täytyy oppia vähän uusia, uusia temppuja. Ja tämä kehittäminen, supertuottavuuden kehittäminen on myös sillä tavalla erityinen haaste, koska Voisi ajatella, että ihmisille on helppo antaa uutta tietoa, lukee uuden kirjan, niin saa uutta tietoa. Ja on suhteellisen helppoa vielä kouluttaa ihmisille uusia taitojakin, vaikka jonkun uuden järjestelmän käyttöä. Mutta itse asiassa tämä supertuottavuuden syvä juuri on siellä asenteessa ja lähestymistavassa ja ajattelutavassa. Ja, ja asenteiden lähestymistavan kouluttaminen, kokonaisen ajattelutavan kouluttaminen ihmisille ei olekaan sitten hirveän helppoa tai nopeaa. Se on tavallaan tämmöisen pitkäjänteisen valmennuksen tulos ehkä, millä, sinne, millä päästään sen lopputulokseen ja siinä täytyy olla kokonainen kulttuuri ympärillä tukemassa sitä, että se on mahdollista. Yrityksellä on mahdollista tehdä myös vähemmän tuottavasta työntekijästä supertuottava työntekijä ja se matka siihen täytyy toimia tällaisen kokonaisen kulttuurin tukemana. Ja sen työntekijä tulee omaksua uudenlaisia tapoja ajatella, ottaa käyttöön lukuisia uusia työvälineitä ja opetella oikeastaan tekemään se työ ehkä erilaisen prosessin mukaisesti. Esimerkkinä tästä ihan käytännönläheisesti niin voisi olla se, että nämä tekoälyjärjestelmät ja robotisaatio mahdollistaa sen, että asioita voidaan simuloida ja testata hyvin aikaisessa vaiheessa. Niin jos on aikaisemmin ollut vaikka sen tyylistä työtä, että siinä on pitkä suunnittelusykli ja sitten vasta myöhemmin toteutetaan, niin nyt tässä supertuottavassa maailmassa voi olla, että heti kun saadaan ideoita, laitetaan niistä saman tien simulaatio pyörimään ja ikään kuin se koko työn prosessia, vaiheet on erilaisia ja kaikki tämä täytyy opiskella ja, omaksua ja sen jälkeen työntekijä voi olla supertuottava